Siinä on puukuorma. Puukuorma täytyy purkaa. Käteni osoittamaan paikka. Käteni osoittamaan liiteriin. Aamu alkoi 5 kilometrin lenkillä tänään. Kun tulin lenkiltä, vaimo ihmetteli, mitenkä minulla on selkä hies. Onhan se niin ihmeellinen asia, kun lenkillä tulee hiki. No niin. Tämmösiä kannattaa palkata työvoima. Karkkipalkalla töihin. Ei kun siitä vaan. Siitä vaan, niin jokainen saa sitten panon. Isä lapsi työvoima. Siinä ne pojat vetää kuule banaanipalkalla. Traktorilla. Traktorista lähti jo verme. Stalinko siellä? Stalin saa. No niin, puusavotta valmis. Kärri tyhjä. Ja tarkoitus on ensi lauantaina juosta se 60 kilometriä. Jos sunnuntaina Kiuruveen torilla kello 10 alkaa, niin jaossa nuorille ilmaisia kalastustarvikkeita. Minä tuon sinne veneen. Minä jaan veneestä niin kuin joulupukki reestä. Tavarta. Tervetuloa kaikki nuoret. Nyt tuli lisättyä sitä vitun lasinpesunestettä. Koko ajan huuttaa autoleipä. Oletteko huomannut, niin minä nykyään kirroille videolla ihan vitun vähän. Ei niinku saatana tule ollenkaan juuri kiroilta, kun vertaa alkuaikoihin. Olenkohan minä tullut uskoon? Jokuhan kysyi, että miksi vaimo ei näe enää videolla? No miksi? Jaa, no en tiedä. Vastaa. No en osu sanoa, että varmaan kuvannut. Miksi et näe videolla? No sinä et ole kuvannut minua videolla. Vastaapa, miksi et näe videolla? Miksi et videolla? Tosiaan, miksi et näe tosiaan, miksi et näe videolla? Tosiaan. Elikkä nyt laitan tämmösen ramitelineen tänne kameran, että nyt on nimittäin tukeva teline. Nämä näitähän mulla on vennessäkin, niin kamerat kiinni, niin tällä pyssy. Joo, se on siinä. Katsotaanpas vielä tukuu. Tää lähtee tuossa niin... Mä lähtee nyt viemään tuon puuperäkärri pois ja... Näin niin oikeesti. Ei tarvii koko ajan olla... Käällä sorkkimassa. Koko ajan tarvii käällä tuota olla tuota telinettä. Oikaisemassa sitten, kun se ruppi, jos se ruppii liikkuu. Niin kuin se edellinen teline tuossa, kun mulla oli, niin... Se aina rupesi kiääntyilemään itseksi. Tuo ramitelinet on siitä hyviä, kun ne on saatana helvetin jämääköitä, että... Todennäköisesti vaikka... Todennäköisesti vaikka ja se sataasta lepikko, niin tuo teline ei tuosta liivahan mihinkään. Kun... Mutta nuo ramitelineet on myös helvetin kalliita, että... Se teline, mikä mulla siinä on, se ramijalaka, niin maksaa yli sataasen. Sataasen yli, että... Mulla on kaikuluottamelle tuommoinen ramitelin, niin se maksaa 220. Vittu! Aina tämä helvetin aarikko. Moniko teistä ostas minun levyyn, jos minä tekin semmosen poppilevyyn?
Siinä olisi niinku ihan tämmöistä dance-poppia. Vähän niinku ysääriä, mutta kaikki on niinku meikäläisen suulla tehty, että siinä ei niinku tavallaan niin ei niinku laulua ole, vaan mentiin niinku suulla kaiken. Joo, sillähän joku tuumi, että pitäis tätä golfia ohjelmoida, niin ei tarvii ohjelmoida tätä, että se on entinen omistaja tähän käyttänyt tätä ohjelmaa niissä joskus, ja tässähän on 170 heppoa vakiona, joka riittäis kyllä mulle jo. Mutta siinä on tosiaan pieleen 200 sitten, niin en tiedä tarkkoa lukematta, mutta jotta pieleen 200 hevosta on tullut, kun se on ohjelmoitu, ja kyllä se ihan mukavasti lähtee, kun polokassa on, niin kyllä se lähtee kuin haaki kaislikosta. Ohitustilanteessa on ollut hyvä, niin tosi hyvä, kun on äkki päässyt aika rivakkaasti ohi, jos tarvitsee. Mutta ei mitään, kun näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.